Tervepä terve. Eli nyt tässä seuraavassa esimerkissä taas katsotaan tämmöistä virtapiirisilmukkaa ja käytetään hyödyksi Kirchhoffin lakia, jotta pystytään sähkövirrat laskemaan ja lähdetään vaan suoraan kahtelemaan tarkemmin sitten tätä esimerkkiä. Eli nyt meillä on oikeastaan komponenteiltaan vielä yksinkertaisempi virtapiiri mitä tuossa äsken. Eli meillä on pelkästään 2 paristoa ja 1 vastus. Mutta nyt jos katsotaan, niin toi vastus on kytketty tuohon noitten niin tavallaan 2 pariston väliin. Ja se toi väliin kytkentä tolla tavalla aiheuttaa meille sitten jonkun verran ongelmia. Tai no ei nyt ongelmia, mutta sitten semmoisia vähän, että meidän pitää huomioidakin monta asiaa sitten kerralla. Ja nyt ensimmäinen asia, mitä tässä pitäisi huomata, on se, että nyt meillä on tehtävässä 3 erilaista silmukkaa. Ja nyt nämä silmukat menee sillä tavalla, että meillä täällä ylhäällä tossa on 1 silmukka. No sitten meillä tossa on toinen silmukka ja sitten se 3. silmukka on tää uloin kehä täällä näin. Eli täällä nyt on tavallaan voitaisiin ajatella, että 3 erilaista virtapiiriä. Ja nyt kun meillä on erilaisia silmukkoja, niin mehän tiedetään nyt Kirchhoffin ensimmäisen lain nojalla, että näissä solmukohdissa toi sähkövirta, toi sähkövirta jakaantuu tai yhdistyy. Ja nyt kun me lähdetään tätä tekemään, niin meidän pitäisi ensimmäisenä ihan päättää ne sähkövirtojen suunnat. Ja nyt tässä ennakkoon mä voisin ajatella tämän vaikka nyt sillä tavalla, että nyt kun meillä on 2 paristoa, niin me voitaisiin ajatella, että nämä 2 paristoa molemmat sitten aiheuttaa tänne sähkövirrat, jotka menee niin täältä positiiviselta tuonne negatiiviselle navalle. Ja sitten ne yhdistys täällä, jolloin tuossa keskellä menisi toi I3. Ja nyt me sitten saadaan tässä suoraan heti yhtälö Kirchhoffin ensimmäisen lain nojalla. Ja nyt kun me ollaan nämä sähkövirrat tällä tavalla ajateltu, niin sehän tarkoittaa, että toi I1 ja I2 summa täytyy olla toi I3, koska täältä tämä I2 kohtaa tossa ja I1 tulee tuohon samaan ja sitten sieltä lähtee pois toi I3. Eli voitaisiin vaikka tehdä tämmönen päätelmä tähän alkuun. Eli siinä on Kirchhoffin ensimmäistä lakia käytetty ja sitten seuraavaksi me lähdetään jokaista silmukkaa tutkimaan yksitellen. Ja nyt pidetään sitten huomiona tämä meidän maadotuspiste, joka on valittuna tohon keskelle. Eli sitten otetaan Kirchhoffin toinen laki. Ja siinä me tutkitaan silmukat erikseen. Ja jokaiselle tuommoiselle silmukalle me tehdään oma potentiaalilauseke.
Ja otetaan ensimmäisenä vaikka tämä ylin silmukka tuohon tutkittavaksi. Mä nyt teen sitten tähän tämmöisen minipiirroksen tuosta tilanteesta. Näitähän ei siis mikään pakko ole tehdä, mutta ainakin mua on se yksinkertaista, että me tutkitaan pelkästään sitten niitä tiettyjä komponentteja. Silloin kun mä ton potentiaalin rakennan, niin mun on helpompi se itse sitten lähtee tulkitsemaan. Niin siinä olisi R, sitten RS1 ja E1 olisi tossa. Eli tässä on nyt toi ylempi osa. No nyt me ollaan päätelty ne meidän sähkövirrat siellä. Eli tuolla menisi toi I1 ja sitten tuolla menisi toi I3. Ja tästä sitten meidän on koko ajan nyt pidettävä sitten kiinni näistä sähkövirroista. Näin. No, tämän jälkeen mä sitten lähden päättelemään, tai päätän, että mihin suuntaan lähdetään kiertämään tätä silmukkaa. No nyt nuo sähkövirrat molemmat tuolla menis tonne myötäpäivään. Niin voisi olla ihan kiva valita, että se meidän kiertosuunta olisi sitten myös myötäpäivää. Eli lähdetään nyt jos ajatellaan se Jani-Petteri taas täällä näin, niin Jani-Petterin kanssa sitten lähdetään kiertämään tämä meidän virtapiiri tällä tavalla. Ja lähdetään sitten laskemaan ne kaikki mitä me siellä matkan varrella sitten kohdataan. Eli tämä voisi olla tilanne 1. Eli Kirchhoffin toisen lain mukaisesti katsotaan niitä potentiaaleja. No nyt ensimmäisenä me kohdataan tuolla toi paristo ja me mennään miinukselta plussalle, niin siellähän se pariston lähdejännite tuottaa lisää potentiaalia. No sitten mennään sähkövirran suuntaisesti ja tuossa pisteessä meillä kulkee täällä tämä sähkövirta I1 ja Ohmin lain mukaisesti se sitten kuluttaa sitä potentiaalia, kun me mennään tuon sähkövirran suuntaisesti. Näin, ollaan se ohitettu. No sitten jatketaan matkaa, käännytään ja nyt päädytään sitten tänne ulkoiseen vastukseen. Ja nyt tämän ulkoisen vastuksen läpi kulkee tämä I3 ja me mennään tuon I3 suuntaisesti, niin siellä edelleen tapahtuu toi jännitehäviö, mutta tässä sitten pitää nyt alaindekseksi muistaa laittaa toi I3, koska toi I3 on se sähkövirta, joka menee sen komponentin läpi. Ja tässä nyt sitten pitää olla todella tarkkana näiden alaindeksien kanssa. No ollaan ohitettu sitten se, niin nyt me nähdäänkin, että me päädytään takaisin meidän lähtöpisteelle, tuohon maadotuspisteelle, eli Kirchhoffin lain mukaisesti sitten tästä tulokseksi täytyy tulla 0. No sitten me jatketaan vastaavalla tavalla, eli lähdetään tekemään jokaiselle silmukalle toi oma lasku tuolla. Ja otetaan nyt vaikka sitten toi alhaalta oleva silmukka. Mä nimeän sen vaikka silmukka numero 2. Ja siinä jos katsotaan sitten, niin nyt se meidän maadotuspiste on tavallaan tuolla ylhäällä. Näin. Sitten tuossa on toi ulkoinen vastus. Sitten tuossa tulee toi sisäinen resistanssi ja sitten toi paristo. Eli se olisi tossa toi silmukka. No siinä on tuo R. Sitten on E2 ja sitten RS2. Pois sitten siinä ja sitten merkitään nuo sähkövirrat, mitkä me tuolla alussa ollaan ihan päätetty. Eli tuolla kulkee I2 ja sitten tuolla menee edelleen se I3.
Ja nyt sitten seuraavaksi, kun lähdetään tekemään tuota potentiaaliyhtälöä, niin päätellään taas se kiertosuunta. No nyt kun katsotaan, niin tässä tilanteessa molemmat sähkövirrat vähän niin kuin menisivät tuonne vastapäivään, niin otetaan nyt sitten kiertosuunta vastapäivää. Eli lähdetään kiertämään tonne päin. Ja taas sitten lähdetään tätä Jani-Petterin suurta seikkailua kahtomaan, eli kierretään täältä tämä lenkki sitten tällä tavalla ja katsotaan, mitä sieltä sitten saavutetaan, eli mitä tulee vastaan meidän seikkailulla. No nyt ensimmäisenä, mitä me kohdataan, niin on toi E2 tuolla. Ja nyt kun me mennään suunnassa miinukselta plussalle, niin siellä kasvaa se potentiaali. No sitten kohdataan toi pariston sisäinen resistanssi ja mennään sähkövirran suuntaisesti, niin silloin se ohmilain mukaisesti vähentää meidän potentiaalia. Mennään eteenpäin. No nyt siellä tulee toi ulkoinen vastus ja sen ulkoisen vastuksen läpi menee toi I3, eli saadaan oikeastaan ihan identtinen yhtälö tuon ylemmän kanssa sillä erolla, että nyt meillä kulkee siellä noin alaindeksit 2, ja tuonne piti muistaa sitten totta kai laittaa se alaindeksi 2, kun siellä toi I2 sitten kulkee. Eli siinä ollaan nyt sitten tehty toi alempi silmukka. No sitten meillä olisi vielä yksi tilanne, jossa on toi uloimmat. Niin piirretäänpä se sitten taas vielä tähän näin. Eli nyt meillä on siellä 2 paristoa meidän systeemissä. Tolla tavalla noin. Eli tuolla olisi E1, RS1 ja sitten tuolla on E2 ja RS2. Ja sitten laitetaan ne sähkövirrat sinne. Tuolla kulkee yllättäen I2 ja sitten tuolla ylhäällä kulkee toi I1. Ja nyt on noin kirjoitettu tonne, mitkä asiat tuolla alussa päätettiin. Nyt sitten seuraavaksi pitäisi määrittää se kiertosuunta ja sillä ei nyt ole taas oikeastaan sen kummempaa väliä. Että jos valitsee nyt eri tavalla, miten mä valitsen, niin sitten sinne tulee miinukset vaan eri päin, mutta mä nyt, jos katson tuota alkuperäistä tilannetta, niin mä huomaan, että tuolla on suurempi jännite, mitä tuossa toisessa paristossa, eli tuo E2 on isompaa kuin tuo E1, niin mä nyt päätän vaan ihan sen takia vaan sen kiertosuunnan jälleen kerran, että me mennään niin tuonne vastapäivään sitten tätä meidän systeemiä. Ja Jani-Petterin seikkailu aina alkaa tuosta maadotuspisteestä, eli nyt me lähdetään täältä sitten kiertämään tätä meidän systeemiä, ja nyt pitää olla todella tarkkana, että milloin me mennään sähkövirran suuntaisesti ja milloin sitä vastaan, eli milloin mennään vastavirtaan. Ja vastaavasti pitää olla sitten myös tarkkana noiden paristojen tilanteessa, että milloin sieltä mennään miinukselta plussalle ja milloin plussalta miinukselle. Ja tuohon nyt voi sitten laittaa vaikka itselleen vähän muistutuksia noihin paristoon merkkeihin, että varmasti muistaa sen sitten huomioida. Eli nytkö tuosta toi potentiaali lähtee kehittymään, niin täältä tosiaan lähdetään, niin ensimmäisenä tulee tämä
paristo 2 ja nyt sieltä mennään miinukselta plussalle, niin siellä se lähdejännitehän kasvaa meillä. No sitten mennään sähkövirran suuntaisesti tuohon pariston sisäiseen resistanssiin, niin se kuluttaa sitä meidän jännitettä. Ja se kulutus tulee tuolla tavalla ohmillaan mukaisesti. Mutta sitten tuolla ylhäällä. Eli nyt tuolla ylhäällä tuossa ensimmäisen pariston sisäisessä resistanssissa, niin siellä menee toi I1 läpi, mutta nyt me kuljetaan vastaisesti, miten se meidän oletettu sähkövirta kulkee, niin tähän meidän pitääkin laittaa nyt sitten teknisesti plussa. Eli kun me uidaan vastavirtaan niin sanotusti, niin sitten lyödään se plussa noille. Tohon noin. Ja nyt sitten täällä on tämä E1, niin nyt E1 me mennään plussasta miinussuuntaan. Eli plussasta miinussuuntaan, niin tämä taas vähentää sitä meidän potentiaalia. Eli sitten sinne tulee miinus E1. Eli ne pääsäännöt nyt, jos tuohon vielä otetaan vaikka sivuun tämmöinen kertaus oli, että nyt jos me mennään paristoa noin päin, niin se kasvaa. Sitten jos mennään paristoa vasten, eli plussalta miinukselle, niin vähenee. Ja sitten noille vastuskomponenteille, jos ajatellaan se pääsääntö, niin se menee sitten sillä tavalla, että nyt kun meillä on määrätty se sähkövirran suunta, jos on vaikkapa tonne toi I-suunta, niin nyt kun me mennään Iin suuntaisesti, niin sitten se vähenee. Nyt tulee nämä värit taas sitten ihan päinvastaisesti. Eli jos mennään ensinnä Iin vastaisesti näin, niin sitten meillä kasvaa se potentiaali. Ja sitten jos mennään Iin suuntaisesti näin, niin sitten se potentiaali vähenee. Eli nämä on ne pääsäännöt, mitkä tässä sitten täytyy muistaa. Ja nyt me ollaan Kirchhoffin lain mukaisesti potentiaalin laskut tonne tehty. Ja nyt meillä on 4 yhtälöä ja noiden 4 yhtälön perusteella meidän pitäisi sitten noi sähkövirrat laskea. Eli me voidaan koota vaikka ne yhtälöt sitten tänne yhteen kasaan. Eli siellä on I1 plus I2 tuottaa ton I3. No sitten siellä on E1 miinus RS1 I miinus R I3 tuottaa ton nollan. No sitten E2 miinus RS2 I2 miinus R I3 tuottaa sinne nollan. Ja sitten viimeisenä saadaan sitten toi yhtälö, mikä tuossa rakennettiin. Ja tätä meidän pitäisi sitten lähteä nyt purkamaan. Eli meillä on 4 yhtälön yhtälöryhmä. Ja mä nyt nimeän nämä yhtälöt sitten tuolla tavalla. Eli tämä loppu nyt tästä tehtävästä on oikeastaan
puhtaasti matematiikkaa. Tätä voi yrittää lähteä ratkaisemaan jollain laskinsovelluksella, mutta siinä saa olla hyvin tarkka, että mitä sinne sitten lähtee näpyttämään. Eli se sieltä pitää sitten huomioida, mutta me voidaan tehdä tämä nyt, kun tämä on tämmöinen kiva lineaarinen yhtälöryhmä, niin tämä pystytään kyllä ihan käsiin vielä laskemaan, niin me tehdään se sitten tossa seuraavaksi. Mutta haluatteko pitää pienen paussin tässä? Niin olisiko meillä nyt tauko ennen kuin edetään eteenpäin? Vastasinko muuten, Mikko, sinun kysymykseen tuossa äsken? Tai yritin ainakin vastata tuon kuvan perusteella. Nohan tietysti olisi voinut heti laittaa tuohon alkuun, että nyt kun mietin näin pedagogisesti, niin tein vähän väärään suuntaisesti. Vasta lopuksi laitoin. Noin tuolla tavalla. Joo. Ja näähän ei sinänsä ole hankalia, että kunhan pitää vaan pään kylmänä ja lähtee pala palalta rakentaa, niin kyllä ne sieltä sitten avautuu. Joo, pidetään vaikka semmoinen 5 minuutin paussi, niin jatketaan sitten. Toi lasku loppuu.
No joo, jatketaan sitten tämän yhtälöryhmän ratkaisemisesta sitten tässä tätä eteenpäin. Eli nyt meillä on 4 yhtälöä. Ja nyt kun on tämmöinen yhtälöryhmä, niin tätä on siis mahdollista aina lähteä purkamaan eri tavoilla. Ja se tapa, minkä mä nyt teen, niin se ei ole välttämättä se ainut oikea tapa. Mäkin on itse asiassa tämän yhtälöryhmän on laskenut 2 eri tavalla. Ja sitten huomannut, että se toinen tapa, minkä mä nyt teille näytän tässä, niin on huomattavasti nopeampi sitten kuin se toinen tapa. Toinen tapa, niin tehdään se sitten nyt tällä, minkä on jälkeenpäin sitten uudestaan laskenut. Eli nyt jos katsotaan noita yhtälöitä, niin mehän nähdään, että tuolla yhtälössä 2 ja 3, sieltä löytyy molemmista toi I3. Ja nyt jos katsotaan yhtälöä numero 1, niin me nähdään, että yhtälössä 1 nähdään, että kun lasketaan I1 ja I2 summa, me saadaan toi I3. Eli nyt jos me laskettaisiin täältä yhtälöstä 2 ja 3, mitä tämä I1 ja I2 on, me voitaisiin sijoittaa ne tänne yhtälöön 1. Ja sitten sen avulla me pystyttäisiin laskemaan suoraan, mitä toi I3 on. Eli se olisi nyt se tapa, ja mitä mä nyt lähden tässä käymään. Toinen on sitten se, että tuosta olisi ratkaissut esimerkiksi yhtälöstä 1 ja 2, niin molemmista sitten ratkaissut yhtälöstä 1, että mitä tuo I3 on, sitten täältä ratkaissut I2 ja sitten lähtenyt sijoittamaan niitä tuonne alempaan yhtälöön ja niin poispäin. Sitten päätellyt, mutta siellä sitten joutui tekemään sijoituksia, niin se ei ole ehkä kovin käyttökelpoinen, että tämä on ehkä nyt sitten huomattavasti nopeampi. Eli voidaan laittaa sitten vaikka näin, että yhtälöstä 2 saadaan, että meillä toi E1 miinus RS1, I1 miinus R kertaa I3 on 0. No tehdään semmonen temppu, että mä heivaan tämän termin tonne toiselle puolelle. Eli saa E1 miinus R I3 tuottaa meille RS1 I1, eli siitä tulee positiivinen. Ja nythän tästä nähdään, että aika helposti toi I1 voidaan selvittää. Eli jaetaan sitten vaan tuolla sisäisellä resistanssilla, niin me saadaan sitten, että tuo I1 on E1 miinus R I3 jaettuna sitten sillä RS1. Eli I1 tulisi sitten tolla tavalla selvitetty. No nyt sitten tämä yhtälö 3, niin mehän todettiin se jo tuossa rakennusvaiheessa, että sehän on oikeastaan ihan identtinen toi potentiaalilauseke kuin tuossa ylhäällä, sillä erolla, että siellä vaan noiden numeroiden 1 tilalla käytetään numeroa 2. Eli me voidaan sitten vaan todeta, että vastaavasti yhtälöstä 3 me tullaan sitten saamaan, että toi I2 on E2 miinus R I3 jaettuna sitten RS2. Eli ne tulisi sitten aika helposti sitten sieltä. Ja. Nyt me oikeastaan sitten voitaisiin lähteä
nyt ollaan laskettu I1 ja I2, niin me voitaisiin sijoittaa ne nyt tänne yhtälöön 1 ja sieltä sitten saadaan toi I3 laskettua, koska se ainut tuntematon, mikä siellä yhtälössä sitten enää esiintyy, niin on toi I3, koska me tiedetään nuo E:t ja tiedetään mitä nuo R:t on, niin I3 olisi siinä sitten vaiheessa ainut tuntematon. Eli sitten tehdään niin, että sijoitus yhtälöön 3. Eli se meidän yhtälöhän näytti tältä ja sinne sitten lyödään noi I1 ja I2 lausekkeet. Eli tulee E1 miinus R I3 jaettuna RS1 plus E2 miinus R I3 jaettuna RS2, ja tämä on yhtä paljon kuin toi I3. No niin, nyt vaan sitten ei muuta kuin sieltä pyörittää, että saadaan toi I3 laskettua. Tässä nyt olisi taas useampi näitä lähestymistapoja, mutta mä nyt haluaisin ehkä näistä nimittäjistä päästä eroon, ja miten nimittäjistä päästään aina tämmöisessä yhtälössä eroon on, niin mä kerron tämän koko roskan noiden nimittäjien tulolla. Ja nyt kun mä kerron nimittäjien tulolla, niin tässä tilanteessahan toi RS1 kumoutuu, mutta sinne jää toi RS2. Eli RS2 sitten kerrotaan toi E1 miinus R I3 plus. No sitten täällä käy päinvastoin, eli toi RS2 kumoutuu, mutta sinne jää toi RS1. Eli RS1. Joo, kyllä. Ne jää noin, eli ne R2 sieltä kumoutuu, eli jää näin. Ja nyt jos äsken piti olla tarkkaa alaindekseissä, niin nyt se vasta sitten onkin tarkkaa. Katsotaan, että montako virhettä tässä sitten tulee matkan varrella tehtyä. Ja sitten pitää muistaa, että tämä yhtälön oikea puolikin kertoo, eli silloin sinne jää sitten I3 tulee vähän niin kuin lisää kavereita sinne mukaan. No nyt kun tätä laskee tässä näin, niin kyllä nyt vähän tuntuu siltä, että me upotaan syvemmälle vaan suohon, vaikka kuinka yritetään kauhoa, mutta me ollaan vielä sen verran pinnalla, että saadaan just nenällä henkeä sieltä. Eli tehdään sitten tosta noi kertolaskut. Eli kerrotaan raakasti noin auki. Eli RS2 E1 miinus RS2 I3. Nyt siitä jää se R sitten pois, niin korjataan se heti tohon noin. Tolla tavalla plus. Sitten tulee RS1 E2 miinus RS1 R I3. Ja tämän täytyy olla sitten yhtä paljon kuin toi, mikä tuossa oikealla meillä oli. Ja sitten pysähytään hetkeksi ja katsotaan, että kaikki alaindeksit on vielä oikein. Joo. Näyttäisi olevan. No, mehän halutaan laskea toi I3, niin nyt tuolla vasemmalla puolella yhtälö esiintyy I3 kahdessa paikkaa negatiivisena, niin mä voin heittää ne tonne
toiselle puolelle, niin sitten kaikki I3 olisi samalla puolella. Eli mitä sitten tänne jää? Tännehän jää RS2 E1 plus RS1 E2. Ja tämän täytyy olla yhtä paljon kuin noi I3 sisältävät termit. Ja nyt toi I3 mä voin ottaa, kun se siellä kaikilla termeillä oikealla puolella esiintyy, niin mä voin ottaa sen yhteiseksi tekijäksi. Mä teen nyt sen tässä samassa vaiheessa, niin tulee ehkä vähemmän virheitä, kun ei kirjoita ihan kaikkia välivaiheita tuohon, kun tulee noita alaindeksejä. Eli I otetaan näistä kaikista yhteiseksi tekijäksi, ja nyt kun on heitetty tänne oikealle puolelle, niistä tulee positiivisia. Eli mitä sitten sinne tulee? Niin tässä oikeastaan sitten, jos katsoo, niin me kerrotaan niin ristikkäin nuo kaikki resistanssit keskenään. Eli saadaan sitten tommosta, ja tostahan me nyt sitten pystytään laskemaan, mikä toi I3 on. Eli jaetaan sitten tuolla I3 kaverilla, joka on nyt tuommoinen resistanssihirviö tuolla. Mutta nehän oikeastaan kaikki lukuja, koska mehän tiedetään niiden arvo. Eli se, mikä sitten tulee olemaan se meidän sähkövirran lauseke, niin se on sitten tässä näin. Eli sitten vaan sijoitetaan noin kaikki luvut sinne ja joo, ei siinä oikeastaan vaihtoehtoa. Tuossa nyt tuo virtapiiri meillä näkyy, että voin siitä sitten helposti luntata, että mikä luku on mitäkin. Eli laitetaan sinne vaan sitten noi lukemat, eli tonne tulee 2,0 ohmia kertaa 10,0 volttia plus sitten tulee 1,0 ohmia kertaa toi 20,0 volttia. Ja sitten tämä jaetaan noiden eri resistanssien tulojen summalla. Eli 2,0 ohmia kertaa toi 50 ohmia plus 1,0 ohmia kertaa se 50 ohmia plus, ja sitten viimeisenä on vielä noiden sisäisten resistanssien tulo tolla tavalla. Eli siinä olisi nyt tuo meidän I3 lauseke, ja siitä senkö näpyttelee, niin pitäisi tulla tämmöinen tulos kuin 0,26, 315 ja niin edelleen ampeeria. Eli tämähän on pyöristettynä 0,26 ampeeria tai 260 milliampeeria, riippuen nyt sitten siitä, että mitä suurusta yksikköä sitten siinä haluaa käyttää. No niin, olipahan työmaa. Meinas tulee jo äitiä ikävä tuossa välissä, kun tuota lähti tosta sitten laskemaan. No, ollaan vähän päästy sieltä suosta nyt ylöspäin, mutta sitten huomataan, että siellä on toinen semmoinen, ettei ihan päästä vielä kovalle maalle. Eli mehän ollaan nyt vasta laskettu toi I3, mutta nyt se mätäs, mihin me siellä suossa sitten astutaan, niin huomataankin, että se on yllättävän semmoinen kova, eikä sitten upota enää sinne uudestaan suohon. Eli
meillähän on täällä nuo lausekkeet, että mistä toi I1 ja I2 voidaan sitten laskea, niin käytetään nyt sitten niitä lausekkeita meillä sitten suoraan. Eli siten voidaan sitten jatkaa, että toi I1, niin sinne tulee se 10,0 volttia miinus 50 ohmia kertaa sitten toi I3, mikä meillä tuossa oli, eli 0,2631 ja niin edelleen ampeeria. Tämä jaetaan sitten sillä sisäisellä resistanssilla, joka nyt tässä tilanteessa on 1, niin sehän ei muuta sitä mitenkään. Niin täällä me nähdään, että tulos, joka me saadaan, on miinus 3,1578 ja niin edelleen ampeeria. Eli olisi pyöristettynä miinus 3 piste, jos annetaan 2 desimaalin tarkkuudella, niin 1,6 ampeeria sitten toi lukema. Ja sitten lasketaan toi I2 vielä vastaavaan tyyliin. Sinne tulisi 20,0 volttia miinus 50 ohmia kertaa sitten taas toi meidän I3. Ja tää nyt joudutaan sitten puolittamaan, kun se jaetaan tuolla 2 ja sieltä toi lukema olisi sitten 3,42. 25 ja niin edelleen ampeeria, eli pyöristettynä 3,42 ampeeria. Ampeeria olisi sitten nuo meidän lukemat. Ja nyt jos sitten lähdetään pikkusen vielä tulkihtamaan, eli tehdään se meidän loppukaneetti tänne. Eli tuossa on 1 sähkövirta, tuolla on 1 sähkövirta ja tuossa on 1 sähkövirta. Ja nyt jos ajatellaan, niin se I2 meni tossa, tuolla meni se I1 ja noin päin meni sitten toi I3. Niin nyt kun katsotaan, niin täällä toi olisi se 0,26. Sitten toi I2, se olisi 3,42 ampeeria. Mutta sitten tämä I1, nyt kun me ollaan saatu sinne toi negatiivinen sähkövirta lukemaksi, niin se tarkoittaa sitä, että me tässä alussa valittiin toi sähkövirran suunta väärin. Eli nyt jos ajatellaan, niin se sähkövirta meneekin itse asiassa tohon suuntaan. Eli I1 menisikin noin päin, ja se olisi se 3,16, ei volttia vaan ampeeria. Ja nyt jos sitten mietitään sitä Kirchhoffin lakia, niin se itse asiassa olisikin sillä tavalla, että jos me oltaisiin näin päin valittu, niin sehän tarkoittaisi sitten, että tämä plus tuo tuottaa sitten ton 3,42, ja niinhän se näyttää tekevänkö plussataan noin 2 yhteen, niin saa tuo 3,42. Toki tämähän muoto, mikä meillä alun perin oli, niin sehän pätee ihan vastaavalla tavalla, koska toi tuossa on sitten negatiivinen ja se heitettäisiin toiselle puolelle, niin sieltä tulisi se. Että tässä niin näette sen, että se on sitten vaan periaatteessa miinusmerkkikysymys, että ollaanko me valittu se oikein vai väärinpäin, että sitten tässä lopussa sitten huomataan. Ja nyt tässä kytkennässä vielä, jos sen verran sanotaan, niin nyt me huomataan, että kun tämä paristo täällä oli isompi jännite lukema, niin sitten se sähkövirta kulkee mieluummin yläreittiä. Eli huomataan, että siellä on huomattavasti isompi lukema tuolla sähkövirralla kuin tässä keskellä. Ja sehän johtuu ihan vaan täysin siitä, että täällä ylhäällä on pienempi toi vastus. Niin totta kai se sähkövirta enemmän sieltä lähtee kulkemaan kuin täältä keskeltä, jossa meillä on sitten toi isompi vastus tuossa.
Näin. Eli nytkö sitten annettaisiin näillä meidän alkuperäisillä merkinnöillä tämä vastaus tähän tehtävään, niin vastaus sitten menisi sillä tavalla, että toi I1 on toi 3,16 ampeeria. Ja sitten me kirjoitettaisiin siihen, että se olisi sitä valittua suuntaa vastaan. Sitten I2 olisi se 3,42 ampeeria valittuun suuntaan. Ja sitten viimeisenä I3, niin se olisi sitten tuo 0,26 ampeeria ja siinäkin valittiin se suunta oikein. Ja noin me saatais sitten tehtyä se lopullinen päätelmä. Nythän me ei käytetty sitten ollenkaan tätä yhtälöä numero 4, eli sitten jos haluaisi olla vielä ihan varma, että on laskenut kaikki oikein, eli täältä jos haluaa tarkistaa, että I1 ja I2 on laskettu oikein, niin voisi sijoittaa ne vielä tänne yhtälön 4 nuo lukemat, ja tuonko tuosta laskun tekee, niin siltä pitäisi lopputulokseksi tulla sitten 0. Eli sillä voi tehdä sitten vielä sen ihan viimeisen tarkistuksen sitten, että onko ne meidän sähkövirrat sitten oikein laskettu. Mutta tässä kuten näette, niin virtapiiri on hyvin yksinkertainen. Meillä on pelkästään 3 komponenttia, mutta nyt ne on sitten kytketty tuolla tavalla, niin lasku tulee jo aika pitkäksi. Ja siitä sitten voi miettiä, että jos tähän lisättäisiin komponentteja ja sitten nuo silmukat menisivät, niin kuinka vaikeaksi sitten se sähkövirran päättely sitten siellä lopulta menee. Ja sitten siinähän ystäväksi tulee sitten tietysti tietokone sitten avuksi, että pystyy sitten niissä monimutkaisimmassakin helposti sitten, tai helposti, mutta pystyy jos jollain tapaa niitä sähkövirtoja sitten laskemaan.